No niin, nyt tehdään testivideo. Testivideo täältä ulkoa. Että osaanko mä edes nauhoittaa tällä kojeella mitään. Täällä tuli lumipyry. Kova lumipyry, tai ei kova lumipyry, mutta pieni lumipyry tuli, kun on melkein pakkasella. Melkein pakkasella on, että lämmön puolella nyt, mutta lunta kuitenkin tulee, että täällä ei ole nyt luonto ei ole nyt niin kauhean kaunis, vaikka lumipyry on joskus kaunis asia, mutta nyt on vähän tämmöistä kuitenkin turhan märkää, että täällä ei oikein viitsi kovin pitkää kävelylenkkiä tehdä, että olen tässä lauantai-kävelyllä, perinteisellä lauantai-kävelyllä ja semmoista, että katsotaanpa tosta vähän luontoa. Siinä vesivirtaa tässä näin. Siinä vesivirtaa. Kauniisti. En tiedä kuinka paljon se näkyy tässä ruudussa, mutta siinä vesivirtaa. Kauniisti puro. Semmonen pieni puro menee rinnettä pitkin. Täällä on ojat sitten. Että ne menee sitten putket, että ne menee tänne toiselle puolelle sitten ja sitten tonne isompaan. Se on tommonen kaunis virta, mistä ne menee tänne isompaan jokeen, pieneen jokeen tohon. Et semmosta. Tämä on tosiaan vaan testivideo nyt. Testivideo YouTubeen, että tuleeko tästä videokuvaamisesta mitään. Mutta katsotaan ja kokeillaan. Kokeillaan taas myöhemmin uudelleen. Kiitoksia.